Perjantaina 2. päivänä marraskuuta 1956 hallitsevat lehtien uutissivuja Unkarin kansannousu ja Suezin kriisi. Kotimaassa riidellään palkkojen korotuksista, kauhistellaan hintojen nousuja ja kerrotaan television lähetyskokeiluista. Tapiolan kummiklubi taisi olla Helsingin. Töölö ja Mikkeli oli meidän perustamisen kummiklubeja. Siis vuonna 1955. 56. Aha, joo. Töölö ja Mikkeli. Sieltä tuli 2 veljää meille ja sen takia niistä tuli tavallaan näistä klubeista, joista veljet tuli 2 tapahtuu juuri niin, että tulee veljiä jostakin ja sitten he saavat aikaan. Paikka on laulumiesten ravintola. Ja tästä voisi luetella noita henkilöitä. Tuossa on Veikko. Tästä voi luetella Olli Antila, Veikko Juutilainen, Heikki Kajanne, oli lääkäri, Kauko Kokko, arkkitehti, Kauko Käykkö. Kaikki tuntevat, hän oli laulaja. Olavi Lindblom oli ehkä siihen aikaan jo asuntohallituksen pääjohtaja. Pentti Oka, jota mä en lyhyen aikaa. Erkki Pakkala samoin. Pekka Pesola oli Kansallispankin johtaja Tapiolassa. Osmo Puupponen, diplomi-insinööri rakennusalalta. Aatu Pöntys, Urpo Ratia, joka oli tämmöinen silloin, mikä hän nyt upseeri. Ei. Hänen veljensä oli upseeri, joka oli Marimekon armin mies. Mutta Urpo oli tämmöinen diplomi-insinööri, joka oli vähän niin kuin konsulttina jo siihen aikaan. Sitten oli Harri Rautvuori, Yrjö Riikonen, joka oli asuntosäätiön hallintojohtaja, ja Matti Vuorela. Nämä olivat perustajajäseniä. Mä luulen, että ne suurimmassa osaksi tunsivat toisensa hyvin pitkälle nämä perustajajäsenet. Oli sinne 10 tai 8 vuotta myöhemmin, silloin ne ainakin tunsivat oikein hyvin toisensa ja olivat virkkavereitä kesken. Mä luulen, että ne tunsivat jo ennestään perustaessaan niin aika hyvin toisiaan. Kyllä siinä niin kuin, siis jos ajatellaan niin kuin, yleensäkin tämmöisen klubin, Lions Clubin perimmäistä niin kuin miljöötä, niin se on kotiseutuklubi. Ja kyllä nämä kaverit kaiken järjen mukaan on nimenomaan olleet perustamassa kotiseudulleen klubia, jonka avustuksella sitten tai jonka kautta voitaisiin vaikuttaa sitten siihen miljööseen, missä asumme tai missä asutaan. Niin täytyy muistaa, että silloin oltiin Espoossa, joka oli maalaiskunta ja ruotsinkielinen. Nyt sinne syntyi tämmöinen Tapiola-yhdyskunta, johon muutti nuorta väkeä, suomenkielisiä, ja kunnalta ei kyllä paljon Tapiolaan saatu myötätuntoa. Ei sosiaalisissa asioissa eikä muissakaan. Täällähän asuntosäätiön tuella ja asukkaiden aktiivisuuden nojalla oikeastaan saantiin pystyyn aika paljon kouluja, teitä, lastentarhoja. Ja siinä yhteydessä tämmöinen Lions-aatekin varmaan sopi erittäin hyvin kuvaan. Toisaalta se oli paikka, jossa nuoret pääsi tutustumaan toisiinsa ja oli tämmöistä uudisraivaa ja henkeä muutenkin täällä. Ja nämä henkilöt edusti aika monipuolisesti Tapiolassa, siis Tapiolan silloista niin asujamista. Siellä oli pankinjohtajaa, siellä oli sotilasta, siellä oli rakentajaa, asuntosäätiö oli edustettuna. Tuossa nyt sitten muita on. Sitten oli taiteilijoita ja tehtiin semmoista monipuolista ryhmää ja tuntui, että se oli hyvin aktiivinen sitten ja kaikki olivat mukana siinä alkuvaiheessa. Opettajakin, Jarmo Nyström tuli sen kanssa, rehtori oli ja syvä. Lähes kaikki eri sektorit
olivat jollakin lailla edustettuina ja useimmiten tunnettujen henkilöiden kautta, tapiolaisten tunnettujen ja aikaisemmin tunnettujen henkilöiden kautta. Sitten eräs asia, mikä todellakin tähän perustamiseen liittyy, ja Lions toiminnan byrokratiaan. Kaikki klubit yleensä on nimetty niin, että ne on sen paikkakunnan mukaan, joka on se varsinainen peruspaikkakunta, kuten meillä Espoo ja Helsinki ja Vantaa ja niin poispäin. Olen kuullut joltain vanhemmalta henkilöltä, veljeltä aikoinaan, että tämä on hyvin harvinainen nimeltään tämä klubi maailmassa. Sitä varten, että tämä on tämmöisen pienen paikan kuin Tapiola, niin puhtaasti Tapiolan Lions Clubi tai LC Tapiola. Eikä siinä ole niin kuin Espoota niin kuin pitäisi olla. Et siinä kuulemma silloin aikoinaan oli tietynlaisia byrokraattisia ongelmia saada tämä nimenomaan tämä nimi tällaisenaan tänne Lions-toiminnan luetteloihin. Helsingissä esimerkiksi on kaikki Helsinki jotain ja Vantaa jotain ja niin pois. Tähän voi vaikuttaa myöskin se, että klubin perustamisen aikoihin niin oli tarkoitus liittää Espoon itäisiä osia Helsinkiin. Joo, kyllä. Auki oleva kysymys vielä siinä vaiheessa 50-luvulla. Se oli vielä 60-luvulla. Tapiola ja Leppävaara oli tarkoitus. Helsingin kaupunki omisti suuren osan Leppävaarasta siihen aikaan. Kyllä. Tapiola haluttiin pois myöskin Espoosta ilmeisesti silloin. Se ei onnistu. Siinä on vielä sellainen erikoisuus tässä allekirjoituksesta tilanteessa, että tona Charter Night-päivänä, siis 2.11.56, joka pidettiin laulumiesten kerhossa. Tässä luen tästä Leijona-lehdestä numero 1 vuodelta 1957 pienen kappaleen koskien Tapiolan Leijonien toimintaa. Paikan päällä olleet perustajajäsenet vahvistivat luovutuskirjan allekirjoituksella, mutta 2 perustajaveljellä oli ei ollut ulkomaanmatkan takia tilaisuutta olla mukana. Lion kaukokäyhkö oli näet samaan aikaan maailman ympärysmatkalla ja Lion Aatu Pöntys taas oli Moskovassa hiilikaupoissa kauppoja hieromassa. He eivät siis itse voineet allekirjoittamista juhlassa hoitaa, joka muuten näkyy tuosta allekirjoituslistasta. Mutta veli Käyhkö oli ollut lähtiessään niin kaukonäköinen, että oli valtuuttanut rouvansa leiman avulla kirjoittamaan nimensä tähän tärkeään paperiin. Ja siinä hän lukee Aini Käyhkö. Joo. Että Lions Clubillahan on lippuja ja yleensä klubit ei itse sitä lippua hanki, vaan sen joku heille hankkii. Meillä leiditoiminta monta vuotta pyöri saadakseen klubille lipuja. Niin se sitten onnistui. Ja lipun suunnitteli Kari Juva ja Nupin veisti kuka se veisti? Tää kun otti ja kuoli. Vanhasen Seppo Vanhanen veisti sen Nupin. Se oli pressana silloin Joo. Hän veisti siihen Nupiin ja sitten vuotta en muista, koska lippu sitten naulattiin, mutta Tapiolan kirkossa oli Se vuosi löytyy tuosta kuvasta, lipun pienimuotoinen tilaisuus sitten, jossa olikohan meidän pastori Juntunen, kun siinä oli sitten niin kuin seremoniamestarina siinä naulaustilaisuudessa. Ja silloin oli kanttorikin omasta takaa, eli Tikkanen. Joo. Mutta se on kyllä ensimmäinen. Mä oon lippua ollut jopa naulaamassa ensimmäisen kerran Aliupsekoulun oppilaskunnan puheenjohtajana. Kun Aukolle vai mihinkä ihmeeseen naulattiin uusi lippu. Tai tehtiin uusi lippu. Ja kyllä mä oon yhtä naulaa hakannut vasarella. En ole koskaan aikaisemmin, enkä sen jälkeen, vaikka näitä tilaisuuksia on ollut, niin ollut sillä tavalla, että se olisi tehty kirkossa. Tämä Tapiolan Lions Clubin
lippu on todella naulattu ja vihitty kirkossa. Tuollahan on muuten kuvan lipun naulaamisesta. Kyllä silloin niin kuin merkittävää oli tietenkin Tapiolan Lions Clubille, kun mä oon 73 tullut klubiin, niin mitä vanhat kertoivat, oli nimenomaan se, että Tapiolan miljö oli semmoinen, että teitten tekeminenkin oli siis kertakaikkinen aktiviteetti. Niin kuin tämä silta. Sillan rakentaminen on jo iso aktiviteetti. Niin se oli vaan saada se silta sellaiseen kuntoon, että sitä pääsi ajamaan. Niin joo. Että kyllä näin, jos mä muistan niin kuin tosiaan niitä tarinoita, niin silloin tehtiin ihan lapiotöitä ympäristön vuoksi. Tästä yksi asia ihan alkupäivien aktiviteetista. Mä luen taas tässä Leijona-lehteen numero 1 vuodelta 57. Tapilan Leijonasta kirjoitetaan seuraavaa. Eräs paikallisissa oloissa huomattavaa suuruusluokkaa oleva yhteistä hyvää palveleva aloitekin pantiin vireille syksyn aikana, tarkemmin sanottuna juuri Charter Night-päivänä, jolloin Tapialaa rakennuttavan asuntosäätiön puoleen käännyttiin varsin suuria liikennejärjestelyjä ehdottavalla kirjelmällä. Tästä tuleekin mielenkiintoista sitten, mitä silloin ajateltiin. Tapiolahan on tarkoitettu ennen kaikkea rauhalliseksi asuntoalueeksi, jossa liikenne ei saa muodostua määrääväksi tekijäksi, ja jossa erityisesti lapsilla ja nuorisilla tulee olla turvallinen kasvu- ja liikkumisympäristö. Kai se liikenne on tänä päivänä sitten enemmän määräävää kuin mikään muu tekijä, mutta näin silloin alussa, 50 vuotta sitten. Silloin Hertzen ei halunnut, että pysäköintipaikkojakaan panna juuri. No jotain tällaista. Tämä viittaa hyvin siihen, että tämmöinen aloite tehtiin ja se muuten käsiteltiin ja siitä tuli sitten nämä liikennejärjestelyt muun muassa tuosta Lehtisaaren läpi ja muut. Nehän parannettiin justiin näiden meidänkin klubin tekemien ehdotusten perusteella. Faktaa sinänsä. Että se maja tehtiin jo 50-luvun lopulla se ensimmäinen maja siihen, koska 60-luvulla sitä jo tai se oli presidentti 1970 ja silloin sitä jo vähän niin kuin korjattiin. Toinen merkittävä saavutus oli sitten olla mukana, kun rakennettiin Otaniemestä Lehtisaareen tieyhteys. Silta oli valmiina, mutta sitä puuttui vähän matkaa ja sitten asuntosäätiön masinoimana sitten klubi oli mukana, niin yhtenä yönä tehtiin se puuttuva pala. Muistelin, että Kauko Rastas teki sen diplomityön aikanaan ja että se oli hänen diplomityö. Ja Kauko Rastas oli varmaan ihan ensimmäisiä, eikä kun hän ei ollut perustaja, niin varmaan sitten hyvin pian sen jälkeen kuitenkin liittyi. Hän oli minun kummi, kun se mun mielestä puhuttiin. Sitten semmoinen toinen seikka oli se, että oli ainoita klubeja maailmassa, jotka piti klubikokouksen saunassa. Se oli aika ahdasta siellä Otaniemen saunassa. Siellä istuttiin melkein sylikkäin ja sitten kun vielä siellä ei ollut mitään erityistä pukuhuonetta, vaan ne vaatteet sitten roikkuu, missä roikkuu. Mä muistan, kun mä tulin ensimmäisen kokoukseen ja tunsin Ossi Törrösen sitten noin muuten. Ja hän vei minut sinne löylyhuoneeseen, jossa mittari näytti 140 yleensä. Haluan, että siinä oli parikymmentä astetta liikaa. Ja siellä oli semmoinen leveä penkki, jossa niin kun saattoi nukkua siis sinne päin maata pää seinään vasten. Ja siellä makasi 4 kaveria, jolla oli jalat pystyssä ja Ossi rupesi esittelemään näitä veljiä. Ja hän niin kun sanoi, että polvien ja muiden näkyvissä olevia asioita perusteella en osaa arvata, kuka sinä olet. Sanoi nimesi ja sitten sieltä kuului nimiä, oli Ratia ja Lindblomia ja muita. Ja tällä lailla mä tutustuin näihin herroihin ensimmäisissä kokouksissa, muut näin naamojen perusteella. Kauko Rastas ei ollut silloin paikalla, vaikka hän oli minun kummi. Meillähän heti klubiin liittyi sen jälkeen aika äkkiä justiin Ossi Törröstä ja muuta vastaavaa. Ja me istuttiin klubin iltojakin pitkään Otaniemessä nimenomaan täällä saunassa ensin ja sitten ei ollut mitään muuta paikkaa. Eihän Otaniemeen paljon silloin vielä ollut. Ei ollut. Sauna oli, rantasauna oli. Rantasauna oli ja niitä asuntoja oli ja servityökki oli, mutta ei siellä paljon siis opiskelijoitahan siellä vielä ei ollut.
vasta menon valmistumisen Oli jälkeen, milloin se muutti? 60-luvun alussa, No no, niin. vasta korkeakoulu muutti sille sitten. Ossi oli sitten silloin kyläjohtajana. Ja sitten kun Dipoli rakennettiin, mehän istuttiin siellä luolassa aika pitkään klubina. 70-luvulla jo. Taisi mennä vähän 80-luvulla.